Laape, mitä tänään? Mulla on treenit, mitä itellä? Ei tässä ihan vapaa ilta. Sä voisit tulla koittaa ne treeneihin. Mut siis sä harrastat cheerleadingia? Joo joo, siis tota se on... Me tehdään stuntei, me haastetaan... Niin, et pystyt tulla koittaa? No ei, siis joo, sikällään. Katsotaan, okay. Katsotaan, jos mä tuun, niin ei siinä. Laita viestiin. Joo. Yes. Tuleeko sun frendi siis koko ajan? En mä tiedä, sä laittoi just äsken viestiä, että yllättävä meno. Mä en usko, että tulee tänne. Ai joo. Joo, heti. Ehkä se tulee joku toinen päivä. Joo, oma paamelinen. X-Ray, it's game time! Legendary Visionary, coming for the title.